No niin, tervetuloa arvoisat katselijat tämänkertaisen soutelovideon pariin. Ja tällä kertaa teemana on koko Suomi soutaa. Lähdetään mukaan kevyillä liikkeellä. Pienet lämmöt otetaan heti kärkeä. Ja muistakaa tekniikka. Ja vatsaa kapula. Edes taas. Yksi, kaksi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja koko Suomi soutaa. Mukavaa sadepäivän puuhastelua. Ulkona sataa vettä. Ei tee yhtään mieli mennä pihalle. Aamupäivät on muutenkin aina vapaata. Nyt sitten yleensä niin se on tämmönen tilanne, niin sitten soudetaan. Kyllä. Kuntopyörää mä en ole nyt ottanut edes. On tossa vieressä, mutta on mä jonkun video siitäkin itse vääntää. Katsotaan nyt. Sitten. Joka kerta vaan kun mahdollisuus käyttää tätä laitetta, niin aina käytän. Kyllä, tää on hyvä. Hyvä laite. Noin 5 minuutin soutu ainakin. Ainakin 5 minuuttia. Mutta sitten ei ole mitään hyötyä. Pyritään nyt soutamaan. Aika pitkä soutu. Että joka päivä ei ole tilaisuutta soutaa. Niin sitten pitää kerralla soutaa enemmän. Katsotaan nyt, miten tää lähtee tästä tää homma käyntiin. Kyllä se on tuon painon kanssa niin semmonen juttu, että mitä enemmän tulee ikään, niin sen pahempi juttu toi on tuo ylipaino homma. Jos sitä saa sopivasti olla, en mä mikään luulanko haluaa olla, mutta no sen verran kyllä on, että pitää pudottaa. Viimeksi kun vaala kävin, niin kattelin just, että ei ole hyvä homma. Jonkun verran pitää tiputtaa. Katsotaan nyt sitten, pääsenkö mä kuinka nopeasti siihen tavoitteeseen. Jos tämän talven aikana pitäisi saada noin kilot pois. Hyvä teki. Tämä on smoothi tyyli. Löytää se oikea rytmi. Ja 30 on justiin takana. Tämähän on siellä kovimmalla asetuksella, mitä tästä tunturi R20 saa. Eli kasilla. Eli kasillahan mä soidan koko aika. Eli paljon nopeammin pääsee siihen lämpöön. Käsiksi, kun se ottaa kunnon tehoa.
sit on mitään hyötyä, millä ykkösellä soutaa tuntitolkulla. Kyllä mä mieluummin mutta sitten tehokasta soututreeniä. Olisi sitten 2 minuuttia tai 20. Mä täytyy tehoa olla. Välillä tulee tehty pitkiä kävelylenkkejä. Siinä saa kyllä kävellä tosi paljon. Ja sitten yleensä kädet ei kädethän on ihan niinku vapaa-liukussa mukana. Mitä tässä tekee kädetkin? Tekee hommia. Että siinä mielessä hyvä. Nythän mulla on hyvä hyödyntää taas tää soutuhomma. Viikonloppuna on taas mökki hommia. Venettä vaikka kuntoon. Vene pitäisi nostaa telakalle. Vähän puita käydä metsässä kaatamassa. Siitä tulee kyllä hyvä jumppa. Pärjätään ja lauantai. Menee siinä. Sunnuntaina on sitten taas huilipäivä. Ja maanantaina sitten taas kuntoon. Kausi alkaa. Aina kun on tämmösiä välipäiviä, niin sitten on hyvä. Hyvä kuntoon. Käytetään hyödyksi. 15 minuuttia on sellainen, mikä pitäisi niin olla minimi, että päivittäin. Mutta monella se kulma on silleenkin, että 3 kertaa viikossa se 15 minuuttia tai puoli tuntia, niin on hyvä. Katsotaan nyt, mitä tästä tulee. Musiikki olisi tietysti hyvä. Lisää. Nyt ei pääse oikein laittaa musiikkiakaan, että täytyy nyt katsoa, saadaanko mä vielä yhden kerran sitten musiikin kanssa. Katsotaan nyt, mitä tehdään. Kokeilen tähän saada, että ekan video, sen 10 minuuttia. Sitten mä varmaan haen musiikin tohon vielä. Otetaan se 15 suoraan. Niin. Sitten täytyy ottaa vesipullokin tohon mukaan. Täytyy täyttää toi vesipullo. Ja tässä alkaa jo lämpöä tulee. 9 minuuttia soudettu. Ihan kohta. Kyllä se lämpöä tulee. Joo. Ihan mukavasti. Ihan mukavasti. Joo, kyllä mä sen 15 soudan tähän. Mä kato tämän musiikin tohon mukaan. Tää radio. Täytyy nyt katsoa. Kyllä suomalainen soutaa aina. Niinhän se on. Tämä tekee hyvää. Ai että. Tässä niinku kaikki käsilihakset ja jalkalihakset tekee hyvää työtä.
yhteistyötä. No hyvä yhteistyö. Joo. No mukava. Nyttykausikin alkaa olla lopuilla. Se on tosissaan viimeinen käynti. Varmaan tämän vuoden puolelle. Jos jotain päiväkäyntejä talvella tulee, niin on sitten, mutta ei ainakaan yövyttyä tuolla. Tämä alkaa olla sen verran viileitä. Joo. Sitten on toi jouseammunta, niin sittenhän me ollaan sitä ottaa 2 kertaa viikossa, että sehän tehostuu nyt sitten. Kyllä, että mukavasti. 4 minuuttia olisi vielä jäljellä. Mukavasti ja tähän menee. Parvekkeovikin on auki. Tulee vähän happea. Tuolta samaa. Ei ole niin kuuma. Joo. Tää on mukava. Tää on ihan mukava homma. Soutaminen. Hyvä noin läskeen. Todella hyvä. Joo. Tää on mukava. Joo, pidän tossa pienen juomatauon ja otan sen musiikin tohon mukaan. Se on nyt tehty vielä yhden pätkän, niin siinä tulee kans taas yksi lisäsoutelun. Jo katso, mä olen täällä tehty Instagramin live-videoita siellä. Jos tota niin, muutenhan nää menee mun Reisa Ihme maassa YouTube-kanavalle nää videot. Se on vissiin lähemmäs 600 videoa. Ne on mennyt jo rikki. Vähän yli vuoden on tuotettu sitä hommaa, että toinen vuosi lähti käyntiin. 26 tilaajaa ja vähän yli 8000 katselukertaa on nyt yhteensä. Että katsotaan nyt. Mä katson sitten kesän 2020. Et siinä mä teen sitten ratkaisut. Et jos ei se tarpeeksi lisänny tilaajamäärä ja muu, niin mä tiedän jaksaks mä sitten sitä. Kyllähän mä todotan 2020 mennessä. Niin pitäis olla 100 tilaajaa ainakin. Että se pitää ainakin täyttää. Ja katselukerto. Ei se tilaajamäärä ole niin olennainen. Mutta se, että niitä katsottaisiin useasti, niin se on se juttu. Että sehän motivoi tätä hommaa. Jotain porkkanoita aina hyvä olla. No, tää tekee hyvää. Entisenä jääkiekkomaalivahtina. Tällä kunto on rapissu. Ja sitä kautta on kyllä saa niin kuin noita liikakilojen myötä. Niin oikein maailma. Selkäkipuja ja muita. Mä en tykkää yhtään niistä. Kyllä sitä syödä pitää, mutta kyllä aikuisessa pärjää kyllä aika pienen. Ei sitä tarvi possu sentään. No, 15 on täynnä ja se oli tämän päivän aloitus.
Muistakaa tekin soutaa ittenne kuntoon. Näihin suomimaisiin tunnelmiin.